Tänään testissä KTM Duke 125. Onko tää vuosimalli 2017? Aika siisti, tossa on vaihdenäyttö. Tosta mä tykkään, mutta miksi tää mene vapaalle? Näin alkuun ainakin ihan mukavan oloinen peli. Kattoko noin pikkasta, että tässä menee juhiseesi. Tunnistivat. Sitä on erittäin mukava pyörä. Tää tuntuu niinku sillä lailla, vaikka tää näyttää isolta, niin tää on tällainen suhteellisen pieni ja kompakti. On tässä kans vähän sitä ison mopon tuntua. Lähdetään vähän moottoritielle. 125 Duke vähän kiihdytystestausta. Vielä ihan punarajalla. Oho, tämähän kiihtyy 125. Novi vaan jää. Ei se kromi taida oikein kulkee. Ei tääkään nyt mikään kauhea tykki oo, että kutosella kun kääntää 80 vauhdista kapulaa, niin ei oikeastaan mitään tapahdu heti, mutta mä luulen, että kromilla ja tällä on aika samanlaiset tehopainosuhteet, että mun mielestä tää on jotain 150 kiloa, en ole varma, mutta tässä on kuitenkin 5 heppaa taas enemmän kuin kromis tehoa. Toisaat painaa 50 kiloa enemmän. Mä luulen, että kromis ja tässä on suhteellisen samat tehopainosuhteet. Kun kromi on 100 kiloa, 10 heppaa ja tää on 150 kiloa, 15 heppaa. Tää on semmonen, että tää ei ihan hyydy tuo motorille, että ei tää ole tykki kiihtymään, mutta sit kun tällä pääsee siihen haluttuun vauhtiin, niin tää on todella hyvä. Apsit tässä totta kai on merkittävä plus. Vähän vaimeet äänet, mutta no.